Tänään kokeillaan laittaa ripset. Mulla on kans nää tukkapatukat päässä. Mä käytiin saunassa, niin mä laitoin sen jälkeen itselleni nää pampulat. Kello on 3:20 ja 5 aikaa mä ajattelin, että me lähdetään, niin nää ehtii niinku ehkä kuivua siihen mennessä. Niin katsotaan mitä näistä tulee. Mutta antaa niiden olla. Ja sitten tänään mä mietin, että kokeillaanko me tänään ihan näitä tekoripsiä. Varmaankin. Mulla neuvottiin, että ne vois niinku halkasta tai niinku leikkaa osiin ja sitten ne sais paremmin. Mutta mä en tiedä uskallaanko me tehdä sitä. Ja mä en tiedä uskallaanko mä kokeilla nyt niinku näitä. Vai kyllä mä luulen, että mä kokeilen tänään näitä. Mutta laitetaan nyt ensiksi se leffa alkaa 19.45 ja se loppuu 22.45. Mulla on hyvä saunan jälkeen tietysti niin ihokosteutus käynnissä, mutta mä haluan laittaa tätä, kun mä tykkäsin, että tää oli aika kiva. Niin laitetaan tätä. Mä ihan ronskisti hieron tän mun kasvoilleni. Mietin, että se leffa alkaa siihen aikaan, niin mä oon normaalisti aivan valmis nukkumaan. Ja loppuu, kun mä oon ollut jo unessa monta tuntia normaalisti, mutta me haluttiin mennä sinne IMAX-saliin. Mä laitan tätä nyt joka paikkaan. IMAX-saliin ja sitten se oli se näytös, mikä semmoiseen saliin alkoi, niin oli just se 19.45 näytös. Nyt venätään vähän aikaa, että tää kuivuu. Tuntuu vielä tahmaselta. Sisäinen kosteutus. Mä oon neuvottanut näiden silmäpussien kanssa, että pitäisi juoda paljon enemmän, tai että juoda joku 3 litraa vettä päivässä, niin mä saan juotua ehkä 1,5. Mä oon yrittänyt juoda paljon enemmän, mutta mä saan juotua nyt tällä hetkellä ehkä 1,5. Ja sitten, että välttäisi suolaa ja sokeria, mikä tietysti mä syön varmasti aivan liikaa suolaa ja sokeria. Niin se voisi olla syy näille mun silmäpusseilleni. Mutta mulla on se silmänympärysseerumi, mä yritän juoda paljon vettä ja mä liikun. Niin ehkä ne siitä vielä joku kaunis päivä. Ja mulla on niitä silmäalusmaskeja. Tänään mä en laittanut, tai mä en oo nyt laittanut, kun mulla on se silmäalusseerumi. Niin en oo nyt laittanut. Ootellaan vielä vähän. Nyt se alkaa varmaan olla kuiva, niin laitetaan meikkivoide. Totta kai taas tätä. Mä en oo nyt muita käyttänytkään sen jälkeen, kun mä tän ostin. Katsotaan talvella taas, kun on kalpea kukalkkilaivan kapteeni. Sitten levitellään. Tarkistetaan peilillä. Näin. Mehän käydään jossain syömässä ennen, kun me mennään sinne leffaan. Niin mut se on vielä vähän auki. Et missä. Musta olisi kiva nyt, kun me ollaan 2 viikonloppua vähän tämmöinen spessumpaa, niin sit syödä vähän spessummin. Mutta katsotaan mitä keksitään. Nyt mulla on sitten neuvottu, että sitä ei kannattaisi laittaa tähän säkin päälle ollenkaan concealeria, vaan niinku tänne kuoppaan. Mut mä en nyt ole ihan varma, että miten mä tän nyt niinku handlaisin, että mä osaan vaan värittää niinku tän säkin tästä. Sit jos mä en laita sitä, niin sit mulla ei ole mitään siinä ton mun Chanelin laukun päällä. Niin mä laitan nyt kuitenkin, kun mä en nyt tässä tilanteessa ala harjoittelee sitä, kun mä haluan, että mun meikki onnistuu. Mä oon saanut paljon hyviä vinkkejä, sekin on varmasti ihan toimiva. Niin, joku neuvo, että laita vaseliiniin siihen tohon. Mä oon unohtanut kokeilla sitä, että laita vaseliiniin silmäsäkkeihin ja sit sen päälle concealeri. Se olisi varmaan ihan sika hyvä. Mä oon unohtanut sen ihan kokonaan.
Töpsytellään nyt tälleen niin kuin alhaalta ylöspäin. Mä en tiedä miten mä saan tästä, kun nyt tulee tosi pitkä video varmasti, että miten mä saan tämän kaiken 10 minuuttia, mutta mä teen YouTubeen sit niinku pidemmän version. Tai ehkä niinku lyhentämättömän version. Taristetaan peilillä. Ihan sika hyvä. Sitten me tehdään taas se temppu. Ei setting spraytä töpöttimään. Ja sit painellaan nyt tarkkana. Nyt tuli hyvää jälkeä. Yes! Meidän silmäpussit onnistui tänään. Ihan mahtavaa. Eikö me kutittaa just nyt? Näin. Sitten me laitetaan muualle concealeria. Juonteet. Ottaa nenään. Mulla on aina punainen nenä. Ja leukaan. Sitten me tehdään kulmat. Yes. Ei niin yes. Oh no. No se on nyt se mikä se on. Mä en rupea pyyhkiä sitä pois. Olkoon. Töpötellään. Näin. Sitten me halutaan meidän contour sculpting sticki. Ja toi. Milkin sculpting sticki. Koska me tehdään viimeisen päälle meikki. Ja kulmaluulle. Kulmaluulle, kun siis poskiluulle. Te olette varmaan huomannut, että mulla on tosi iso pää ja iso otsa. Niin tää, mihin kohtaan tää tulee, niin se on se, mihin kohtaa oikeastikin valo mihin tulee varjo mun nassukassa, jos saatte kiinni. Ups. Näillä jämillä mä vedän tonne. No, mä olen tyytyväinen. Sitten me halutaan
sitä ihanaa Moiran poskipunaa. Kun mä löydän sen. Moira! Siinähän se oli. Päällimmäisenä. Tämä tuli nyt aika runsaasti, mutta se ei haittaa meitä. Se on ihanaa. Sitten me laitamme setting sprayn tässä välissä. Ja kun se kuivuu, niin minä juon sitä aikaa. Joku vinkkasi, että viuhka olisi hyvä ja mä uskon sen kyllä, että viuhka voisi olla aika hyvä. Noin, laitetaan sitten vähän puuteria. Näin. Sitten me laitetaan bronzeria. Mhm. Laitetaan poskipunaa Moiran päälle. Tätä Revolutionin. Kattokaa miten se korostuu sieltä. Sitten näillä ihan jämillä vielä toi kasvojen reunat.
Sitten nyt meillä on highlighteria. Tosi kiva. Pohja valmis. Yes. Sitten me halutaan taas setting spray. Sitten taas odotellaan. Kun sä näet Beauty Blenderilla painelee sen setting sprayn vielä tonne paikoilleen. Noin. Sitten mä oon päättänyt, että mä haluan taas heleetä. Eli laitetaan tätä mun hääpalettia, niin haluan heleetä. Mä otan ison tämmösen pömpylän ja laitan tonne joka paikkaan ja 2 tämmöstä helmiäisvalkosta. Luomet rennoiksi. Joo. Sitten me laitetaan vaaleanpunasta. Ja sitten me laitetaan vielä tommosta toista vaaleanpunasta tänne niin kuin liikkuvalle luomelle. Näin. Mä olen tosi tyytyväinen. Tässä on mun silmämeikki tänään. Ja sitten ruvetaan jännittää näitä. Eli omat ripset pitää taivuttaa alta pois. Tai jotenkin näin. Jotenkin näin. Sitten me halutaan ripsiliimaa. Otetaan nämä ripset nyt eka pakkauksesta pois. Eli otetaan nämä ripset nyt eka täältä pakkauksesta pois.
Nämä on tosi nätit. Mä vähän hahmottelen. Okei. Okay. Mulla on aika pieni silmä. Mulla on iso pää ja pienet silmät. Okei, tää vaatii nyt sit tarkkuutta. Joo. Eli liimaa ripsiin. Noin. Ja sitten annetaan sen kuivahtaa hetki. Mua jännittää. Miksi mua jännittää, kun ripsiä laittaa? Mä oon ihan pöhkö. Kauanko näiden pitää antaa kuivua? Ei mitään hajua. Mä tiedän. Mä en tiedä, miten mä lähden tekemään tätä. Nyt kuulkaas. Ette näe varmaan yhtään, mitä mä teen, koska mä teen tän täällä. Nyt kattokaa lähempää. Kyllähän ne tekoripsissä näyttää, mutta laitetaan nyt toi toinenkin ripset ja sillä me laitetaan vähän ripsiväriä. Noniin, let's get in. Mä yritän laittaa lisää liimaa.
ja kuivuu sen kunnolla. Tää ei nyt onnistu. Miksei se onnistu? Kolmas kerta. Nyt venätään, että se oikeasti kuivuu. Mun tekisi niin mieli purkkaa. Mulla on tämmöistä ihanaa vesimelonipurkkaa, mutta kun te sanoitte, että mä en voi syödä purkkaa mun videoilla, niin mä en syö enää purkkaa mun videoilla. Mutta jos ette ole ikin kokeillut, jos tykkäätte esanssivesimelonista, niin on vesimelonipurkkaa. Mä rakastan esanssivesimelonia, niin tykkään. Löysin myöskin eilen semmoisen karkkipussin, mikä oli pelkkiä semmoisia vesimelonikarkkeja, kun Haribon sellainen. Siitä tuli heti mun suosikki. Kolmas kerta toden sanoo. Nyt se on mulla ihan sama, miten se siellä on. Eikä oo. Tämä ei pysy minulla. Julistetaanko nämä ripset nyt epäonnistuneiksi? Joo, ei onnistunut tänään. Mä tutkin vähän näitä, mutta mulle ei ehkä hermot riitä nyt toiseen ripsiyritykseen tälle päivälle. Niin mä ehkä annan näiden odottaa vaikka huomiseen. Et mulle ei nyt hermot riitä tohon toiseen ripsiyritykseen tälle päivälle. Nää kyllä kiinnostais mua ihan hirveästi. No joo, en mä tänään. Nyt laitetaan vaan ripsiväriä.
Niin joo, laitetaanko huulet? Jotenkin tosi tyydyttävää laittaa ripsiväriä ton epäonnistuneen ripsiyrityksen jälkeen. Että tää multa sentään sujuu. Sitten mä aion laittaa L'Orealin tämmöstä plumping huulikiiltoa ja tällaista plumping huulitussia. Tää on ihana. Tämmönen tuli naamasta tänään. Mä otan teille videon sitten vielä, kun mä otan nämä patukat pois, niin katsotaan mitä niistä tuli. Mut kiva, jos jaksoit kattoo. Tuo on mun yritelmäni. Mun mielestä meillä tuli tosi onnistunut meikki tänään. Mutta katsotaan myöhemmin ilman patukoita. Moi moi!